Rene Workcarsilta terve! Nyt esittelyssä tyylikäs Volkswagenin Crafteri 1+8 esteetön Carsportin kotimaisella sisussa työllä. Harmaalla metallivärillä varustettuna, erittäinkin tyylikäs, kuten näkyy, 430 000 kilometriä ajettu Euro 6 2018 vuosimallin auto. Keulalla meillä valaisee LED-ajovalot, Volkswagenin alkuperäiset, lyhyet sekä pitkät, ja näiden tueksi on asennettuna Seekerin lisävalot sitten tänne. Lisävalot on kiinnitettynä tyylikkääseen karjarautaan, sitten valorautaan. Monta nimeä löytyy kyseiseltä laitokselta. 430 000 kilometriä ajettu, näkyy oikeastaan tuossa kaikista eniten. Muuten erittäin siisti kuntoinen, että pientä lakkavauriota siinä, mutta ei mitään kriittisempää. Pari kiveä iskua mahtuu näille kilometreille niin konepeltiin kuin ikkunaankin, mutta tuulasi ei ole halki. Alla meillä pyörii peltivanteet Michelin nastarenkailla. Pintaa löytyy, nastaa löytyy. Kylki asiallisessa kunnossa. Totta kai pieniä, muutamia hassuja elämisen jälkeä tahtoo näkyä näille kilometreille iälle, mutta ei anneta sen häiritä. Mukaan tulee toiset peltivanteet, nokialaisi renkaat. Nämä taitaa olla kitkarenkaat sitten siitä, niin semmoset kuuluu sitten kauppahan mukaan sitten. Niin tulee 200 renkaalla vanteella. Sisusta siistissä kunnossa, kuljettajan penkki nahkainen sekä myöskin muutkin penkit. Kuljettajan penkki reisituen säädöllä sekä molemminpuoleisella käsinojilla, ristiselän säädöllä sekä myöskin ilmajousituksella. Monitoimiohjauspyörä, jossa sitten vakionopeuden säädin sekä myöskin sitten löytyy soittimen säätimet siitä oikeammalta puolelta. Kosketusnäytöllinen soitin siellä, johon peilaantuu peruutuskamera kun pakin isket päälle, sekä alla ilmastointi, automaattinen sellainen, ja siinä on myöskin keskimmäisen nappulan alapuolella lukee REAR, eli myöskin taakse on oma lämmin sekä viilennysyksikkö kautta kanavat tuolla noin. Myöskin sitten kuljettajan penkki oli sitten ja apukuljettajan penkki lämmitettäviä. Polttoainekäyttöön lisälämmitin löytyy sitten sieltä ylhäältä, sekä myöskin sitten kun otetaan täältä näin, niin meillä on myöskin kaukosäädin sitten kyseiselle lisälämmittimelle. Takaa myöskin asiallisessa kunnossa ihan pientä elämisen jälkeen näkyy siellä, ja tuossa puuttuu pyyhkeä, mutta muuten sitten tyylikäs. Meillä on spoileri tuolla noin, spoilerissa äärivalot ja peruutuskamera kuvaa suoraan ylhäältä alaspäin. Taakse kun mennään katsomaan, onko tuosta toi, niin näkyy kameralle asti. Hissi löytyy sitten sieltä ja hissi toimii vallan normaalisti, eli sieltä sitten vaan napilla laitetaan tulemaan alaspäin. Noin, ja vastaavanlaisesti sitten mennään ylöspäin. Hyvin toimii, jaksaa nostaa, ei ongelmia. Magneetilla sitten vaan kaukosääri kiinni tuohon ja turvakytkimistä virrat pois. Tämän puolen kylki kanssa, tuossa nähdään takaove siistissä kunnossa, ja täältä katsotaan kylkeen niin kanssa siistissä kunnossa. Tuossa on pieni parkkipaikkakolhu, joku napauttanut ovella siihen, mutta siitä. Kyljestä löytyy astin, helppoa mukava nousta kyytiin. Ja sitten kun mennään tänne taakse katsomaan, niin nahkaiset jakkarat löytyy pikakiinnityksillä, eli tuolta noin kahvasta vaan auki, niin penkki nousee pois paikaltansa, eli helppo muutella, helppo nostaa penkkejä pois, jos semmoiset tarve on. Löytyy tunnelmavalaistusta täältä alhaalta, ylhäältä, sekä myöskin löytyy suoraa valaistusta Carsportin sisusta, kuten sanottu. Löytyy kahvaa, helppo nousta kyytiin molemmilta puolelta, ja ne on myös jämäkät, eli siitä sitten saa ihan tosissaan rempasta, jos meinaa, että lähtee irti. Ja mitähän tästä muuta. Siellä on tosissaan kaiutin järjestelmät löytyy, katossa näyttää olevan Crown Zero logo sitten sieltä, että saa sitten musiikkiakin kuunneltua tarvittaessa. Ja USB-paikkaa löytyy sieltä, niin saa sitten älypuhelimeen ja ladattua. Kiskot löytyy täällä pitkittäin,
koko matkalta. Järjestystä helppo muuttaa halutessansa, että ei muuta kuin vetää mattoon reikää sitten sieltä. Ja sähköinen sivuovi toimii kahvasta sekä myöskin sitten täältä kaukosäätimistä. Näitä on 2 kappaletta ja sekä myöskin kuljet täältä tuolta noin. Tästä ei oikeastaan puutu mitään muuta kuin pyörätuolikiinnikkeet, niin se on valmis ajo. Tämmönen auto nyt meitä Work Carsista. Ei muuta kuin tervetuloa kaupoille. Morjes!